Salille. Ja oikeesti mä ahdistaa vähän, tai ei ahdista, mutta siis tuo treeni, mikä mun pitää tehdä, on järkyttävä. Mut joo, ei auta, kun mennä ja tehdä. No, testissä. Salted caramel. Jos mulla on oikeesti niinku vettä täällä, niin se protskoja on, että tää maistuu niinku paremmalta kuin joku jätski. Tai siis tää maistuu ihan niinku suolassa. Suolasetkin uskelet jätskiltä. Siis mitä hittoa? No niin, nyt mä näytän mitä tehdään. Hyväks mä niin hirveät? Onneksi maailman parturi? Nyt mä näytän mitä tehdään maailman paras tonnikalapasta. Tonnikala aika hästi hyvä, koska tässä yhdessä purkissa, mitä tulee niinku siihen pastaan niinku yhdessä annoksessa, niin mä yleensä teen, niin tässä on niinku proteiinia 24 grammaa. Niin tää on hyvä. Ja sit on sika halpaa. Ja nopea. Tää on sika nopea ruoka. Mut eka aloitetaan sille, että leikataan sipulit. Siis tää feta, oikeesti mitään parempaa kuin tää. Siis tää on niin hyvää, oikeesta. Siis tää pasta, niinku oikeesti ei oo, niinku... Okei, ehkä toi parmesanin tekee tästä niinku oikeesti niinku hyvää. Mut siis juu, tää maistuu oikeesti. Parmesanin tekee, tulee niinku oikeesti pastoista tulee semmonen, et ihan kois niinku, jos on hienossa ravintolassa söis jotain hyvää. Ihan pidu hyvää oikeesti, kokeilkaa tätä. Niin hyvä. No niin, kello on nyt. Kello on nyt varttia vai 2 ja mä lähden nyt töihin. Tai mulla on eka niin 2 tunnin semmonen palaveri ja sitten toi makatyöt 4. Ja siis oikeesti nyt yleensä mä niinku nukkuisi päiväunet. Mä väsyttää niin paljon, mut joo. Good morning. Hei. Tosiaan, nyt mä lähden parturiin, alkaa puolet tunnin päästä, kun näytän täältä. Niin toi, mä alkoin vetää sängyn, ja sit mä lähden vaihda vaatteet, ja sit mä lähden sinne. Mulla on siis vihdoin nyt hiukset, ja mä otan vähän raitoja, ja mä spreesaus tähän hiuksia, jos mä oon niin kämmäset mun mielestä nyt. Mut joo, nyt tulee vähän kiireni. Takaa mennä pois ja pukea. Jaa. Ai että, nyt hiukset vähän paremmassa kunnossa. Tai niinkään paljon. Mitä nyt? Aika paljonkin. Kiitos Joelle.
laitettiin raitoja ja leikattiin aika paljon. Mulla oli siis jokin tuohasti hiukset, niin tuli leikattu kyllä aika paljon. Ja nyt nää on niin ihana kevyet siis. Ai että mä en kestä. Nyt kello tulee vaan yksi ja mä syön lounasta. Eli tätä eilistä tonnikalapastaa. No, toi näyttää kyllä vähän ällättävää nyt, mut se on oikeesti hyvä. Nyt testaa ekaa kertaa Aware Nutritionin BCAA:ta. En ikinä käyttänyt BCAA:ta, mut mä oon treeniä ajaks tätä. Ja tää oli maussa Tropical Dream Flavor. Eli sounds good. Tuoksu vaan käsikö hyvältä. Hirveä. Siis sydäri, kun mä luulin, että mä olin jättänyt kamera tonne salille, mutta en ole onneksi ollut. Ja joo, mulla on hirveä kiire taas. Mä ajattelin, että mä menen syömään nyt nopea Subway vielä siihen ennen kuin mä menen töihin. Jee, perjantai töihin. Mut joo. Siis oli taas semmonen työvuoro. Ei kyllä mitään rajaa. Siis mulla oli tossa semmonen 17 henkilön varaus ja mulla on aina niinku kauhean stressi ja paine, että kaikki menee hyvin ja kaikki saa ruuat, juomat yms oikee tälleen. Ja sit kun mä laskutin niitä, niin oikeesti meni vähän pääsekäisiä, kaikki maksoi erikseen tälleen. Et jos sä oot oikeesti ravintola-alaa siellä joku, niin tiedät varmaan mistä puhun. Niin toi, joo. Mut joo, kaikki meni hyvin ja kaikki oli tyytyväisiä ja tälleen. Onpas mun naama ihan punainen noista tosta maskista. Mut joo. Mut joo, mä menin nyt kotiin kello 11 ja pääsin kotiin. Jes. Ihanaa. Aivan poikki. Alle 12 tuntia mä tuun tän takaisin. Ei! Itse asiassa tässä 12 tuntia melkein, niin mä tuun takaisin tän. No niin, mikäs siinä? Siis ai että mä muistunut, että Sex Educationista tuli uusi kausi. Niin nyt mä oon kattoo, että kello niin onkin jo 12:30, mut huomenna töihin, niin kyllä jaksaa sit 11. Ei kun mä menen 12:30. Ei, ei edes paha. Ja täällä tämmönen pizza uunissa on järkyttävä näköinen. No niin, kello on nyt tulee 11, mä menen toi 12 töihin. Mä käyn nyt vielä tossa kaupoilla. Ja sit mä menen töihin nyt, kun mulla on vielä vähän tässä aikaa, niin mä en viitti ihan vielä mennä. Mut joo, jes, se on siis lauantai. Ja aamuvuoro pääsi 6:00. No niin, nyt viikon loma alkoi. Jes, mä pääsin vielä aikaisempaa. Eli kello nyt vasta tulee 6, mä pääsin 5:00 ja menin kauppaan hakee avokaado vasta-ainekset ja tää mä nyt sitten tein tätä ihan pian valmis, ihan järkyttävä nälkä. Ja mun on yhtään niinku, mun on niin väsynyt siis nyt oikeesti, tää on niin tarpeessa tää loma. Tänään illalla mä oon mun kavereiden kanssa illalla ja toi, joo, pitäis mä oikeesti ottaa, kun päivä on, että vähän ennen iltaa, et jaksaa, koska oikeesti mun silmät on niinku jotenkin kuivat ja semmoset väsyneet, että maski takia ja kaikkea, mut joo, nyt mä syön, niin katoin, että mä piristyisi vähän siitä. Kuvaan. Homma perse niin. Yes. Ja soitit just julkisesti kantaa. Oi ihana. Tämä on ihan vittu.
Ei, minä mä menen kotiin pian. Mitä me tehtiin? Mä teen autopaa. Nyt!